vaan ja hyvää vappua kaikille. Nyt sitten maistellaan perinteisesti kuohria. Tietenkin. Ja niin kuin tuossa alkupätkässä näkyy, niin lumihangessa oli jäähtymässä pari tuntia, että eiköhän tuo ole jo kylmää. Elikkä tämmönen epsanjalainen, elikkä kava. Jaume Serra Kava Brut. Kuiva. Halpis kuohari. Mitähän tämä oli, ottaa 200 € päälle, alle 9 €. Ja siinä on teksti, jos jotakuta kiinnostaa. Joo, näin ikkäästi. Tätä vapun kunniaksi aina ottaa perinteisesti kuohuvaa. Jonkun verran. Sehän lähti sangen helposti, etten sanoisi. Ei tarvinnut paljon houkutella. En kerinnyt ottaa kättä pois eestä, että olisin lentänyt tonne taivaisiin. Ihan normiväristä. Ei mitään erikoista. Aika hapokasta. Tai hapantaa semmoista viinimäistä tietenkin. Vähän semmonen mineraalimainen, osko. Ja kyllä siellä ottaa sitrusmaisia, hedelmäisiä vivahteita ehkä voi aistia myös. Mutta se tuoksusta nyt maistellaan. Joo, kuivaa kyllä on. Niin kuin luvataankin. Aika raikas. Hapahko, mutta se kuuluu asiaan. Raikas, mineraalimainen, kevyen sitruksinen, hieman hedelmäinen ehkä. Ja jos ottaa unohan mainita, niin laitan siihen videon kuvaukseen sitten, jos joku aromi unohtuu mainita, minkä hoksaan sitten videon kuvauksen jälkeen. Kuiva ja rapsakka, sanoisinko. Ihan jees halpikseksi. Annetaan tälle Jaume Serralle pisteitä vaikkapa. 7+, olisiko sopiva? Sovittaa niin, että se on sopiva, mutta ei ainakaan enempää. 7 vähintäänkin, joo. Kyllä.